olla vähän liempaa. Pitää olla vähän liempaa, kun tuota naapurit nukkuu. Puhua vähän noita semmoista asioista, että puhelinkin likati. Oottakaa vähän sen. Tuossa mä tulin sun tai kännykkään tai tuon laturin ja kännykkään toi tuohon tähän latuukseen, tähän parvekkeelle ja tuolta samalla ei. Samalla ei kukaan kulako. Nyt tuntuu, että ei menisi nukkua, kun masennus ja ahdistus on ollut 3 pitkää päivää semmoista ruokaa. Että tuota ei ole tosikaan. Ja tuota... Ja mä justin tällä viikolla pääsin torstaina sairaalasta. Ja mulla oli... Mä ei se tiedetty. Ei saatu selkua, että miksi miksi mulla oli maakipiä. Hän ei aloittanut tekemään ultraäänitutkimusta, eikä aloittanut tekemään magneettikuvausta. En tiedä miksi, mutta mä epäilen, että mulla on vähän ollut tämä puoli vuotta ja ollut vähän vähän niin kuin alkoholittomalla radalla ollut, että kuskina on ollut paljon ja epäterveellisesti ruokailua ajat ja syönyt mitä tahansa ja näin. Ja sitten ajatellut kanssa, että katsoko juonut. Tiedän, että on juonut Coca-Colaa ja nyt mä voin tunnustaa energiajuomaa. Olen vähän niin kuin retkattanut uudestaan energiajuomiin. Ja täytyy myöntää virheet itselle. Ja niitähän mä oon tehnyt viime aikoina aika paljon. Jopa aiheuttaa sitä masennusta, korkeaa masennusta. Oikeastaan syvää masennusta ja sitten syvää ja kovaa ahdistuneisuutta. Ja tänään oli ensimmäinen päivä, tänään oli ensimmäinen päivä, kun mä poistuin kotua, vein kaupassa ja kävin kaupassa hakemassa maitoa ja muuta vähän syömistä. Ja joo, mä myönnän sen, että ostin batteria ja monsteria ja näin. Niin, myönnän, että ostin myös Coca-Colaa, mutta joka aiheuttaa mun se kofeiiniriippuvuuden, joka on aika kovaakin. Ja mä myönnän sen. Se on hyvä, että virhe myöntää. Siinä mitään. Mutta ongelman on se, että mun haima ja maksa vetää nytkin on niin ylikierroksilla, kun tuota
on juonut paljon koveinipitoisia juomia ja mä en katson tykkää veestä ollenkaan. Mä en tiedä mikä siinä on, mutta mä en tykkää veestä. Mä en ole ikään oikein tykännyt veestä, mä en ole ikään niin tykännyt sen mausta ja vaikka niin kuin monta eri paikkakunnilla niin kuin öynyt ja näin, niin en oppinut vettä juomaan ja se on yksi ongelma, miksi mun haima ja maksaa on aika, kun sitä on hohkaa punaista, niin se on sanonut ylikierroksilla. Ja vaikka mä juon Coca-Cola, niin mä koko ajan tiedän, että se lyhentää mun eri aikaa ja näin. Omilla teoilla ja omilla valinnoillahan se lyhenee. Mutta nyt on masennus ja ahdistus, tiedättekö sitä luokkaa, että mä vain niin elän niin mihin asti mun voimat riittää. Ja sitten kun voimat loppuu, niin mä en todellakaan tiedä. Annanko vaan periksi. Mä yleensä oon antanut periksi, mutta nyt vaan tuntuu, että haluaisin vaan teille antaa periksi. Että ei jaksa. Tässä on semmoista, että nuo jouluvalot tähän. Mulla olisi ollut tämmönen. Tämmönen, missä on tuolla päässä nuo. Päässä nuo valot. Mutta nuo jouluvalot tai aikakausivalot on paremmat, kun on ei niin kirkkaat ja ei niin kohdennettu. Niin tein sitten tuommoiset Niin joo, tämmöiset näin, että mä sain tehdä video rauhassa, tai puolia huutaa niin kuin näin. Mutta että ei ole niin pimeätä, kun tosiaankin tämä masennus ja ahdistuneisuus on aika tyypillistä näin syksyn tullessa. Ilmat viilenee, pimeys tulee ja mulla on se kaamosmasennus tai mikä nyt sanotaan, että on. Niin se aiheuttaa tietysti mielellä, että tekee tämmöistä liikettä. Ja sitten kun tekee alla, niin se tekee tämmöistä. Niin kun menee koko ajan alaspäin. Ja sitten kun mä oon tiedäkö pohjalta, niin muilla on tiedäkö, että suunta ylöspäin. Mutta mä voin tehdä niin kuin, mulla voi olla, tai mulla onkin aika tyypillistä näin, että se menee ylös. Ja menee vielä alemmas, mitä se oli. Taas menee ylös. Ja vähän korkeammalta, mitä se ennen oli, tai niin kuin kävi. Ja taas menee taas matalammalle. Ja vähän niin kuin mun elämä on koko ajan niin semmoista, että yksi eteen, kaksi taate. Se on musta koko ajan ollut ja mietin kaikkia mahdollista, että mitä mä haluan elämältä ja mitä mä valmis tekemään sen eteen. Ja kaikkia tämmösiä mä oon miettinyt. Mutta sitten miettinyt kans sitä, että onko tämä elämä tämä sen arvossa, mitä mä nyt elän. Että mä näytän niin omalta itseltäni puhuu päälle päin, mutta mä oon niin sisältäpäin mä oon tuhansittain, miljoonittain sirpaleina. Jokainen sirpale hohkaa punaisena, niin raudan punaisena. Ja viiltää mun sisintä ja mun sielua, tiedätkö, ihan niin kuin haavoida asti, koko ajan. Semmoinen tunne mulla on koko ajan. Sitten tiedätkö miettinyt, että mulla on oma kaveripiiri ja jos voi sanoa vielä näin, että ystäväpiiri. Niin mä oon nyt parin kolmena päivänä tuntenut tiedätkö semmoista inhoa itseä kohtaan. Että koko ajan tiedätkö semmoinen mieli, että mä oon vaan tiedätkö toisten tiedä ja toisten haittana ja häiritsen muita, kun aletaan viestiä, joita pitää yhteyttä semmoisia, mitkä on mulle tiedätkö tärkeitä. Niin kirjaan, kun mä laitan viestejä kousiasti, niin koko ajan, kun nyt tuli semmoinen, tänä päivänä tuli semmoinen blackout, että tuli vaan semmoinen mieli, että
Vittu, tuo ei ole vastannut pitkän aikaan viesti. Ja se on nähnyt kuitenkin ne. Vittu, mua häirikkö. Vittu, mä oikeesti, mä katsoin niinku itseä virkotyyliin. Niinku, tuota, katsoin niinku tuota, kameran kautta itseä, että ei, sä oot häirikkö. Se häirisi koko ajan muista. Tuli niin, en sano suoraan, tai sanon suoraan, mutta en sano kiroilleen. Niin äärimmäisen paska olo ja tietysti semmonen, että sitten niin rupii auksi tuntua, että se aurinko pistolin piippukirpi ja tuntuu hyvältä kaverista. Semmonen olo tulee välillä. Tästä on vaan pakko jatkaa eteenpäin ja kaikista huolimatta. Mutta nämä syys- ja kevät ja kevät- ja syysmasennukset on kaikista pahimpia mulle raskaan henkisesti. Ja tuntuu, että vuosi vuodelta ne on vaan niin entistä tuota raskaampia ja syvempiä. Ja kestää pitempään ja tuntuu, että joka vuosi mennään niin yhä syvemmälle, pohjemmalle, vielä pohjaakin syvemmältä. Niin miettinyt, että mitä hittua tässä elämässä tekee, että eikö tämä mitään. Päästäkö vaan tiedätkö, sitä vaan niin kuin, sitä muusta niin elämään tiedätkö, semmoinen lanka menisi näin, vaan pidän näin kiinni. Tekisi vaan mieleen. Kukaan tietää, koiras tulee. Mutta tuota, kiitos kun katsoit ja anteeksi kun mä avauduin näin. Ja anteeksi kun mä avauduin vähän näin syvistä asioista. Mutta ei enää tarvi eikä pitää olla hyviä videoita, niin kuin iloisia videoita. Meillä pitää näyttää muille, teille katsojille sen vaikeampi ja mun se syvällisempi puoli. Tai tiedätkö tämmönen tämmöinen niin sulkeutuneempi puoli, minkä mä haluan tulla julki, että tuota, elämä ei todellakaan ole aina sitä ruusatanssimista, eikä mulla varsinkaan. Mutta seuraava video kohti ja nähdään seuraava videolla, jos on mahdollista. Mutta pysykää kanavalla. Ja hei, jos haluatte ilosta ja mukavaa katseltavaa, seurattavaa täällä YouTubeissa, niin laittakaa seurantaa Ritaa. Kuvaa. Ja semmoinen toinen tili on, tai niinku semmoinen toinen tuota YouTube tuota, niinku tili on tuota, että Unsfotti. Laittakaa ne seurantaa, laittakaa hakukenttään tuonne ylös, mikä tuossa ylänpäällä on, yläpuolella on tuossa noin. Ja tuota, että Unsfotti, ja siinä pitäisi tulla semmoinen piirteä iloinen naisihminen. Ja sitten tuota Rita, väliviiva, kuvaa. Siinä on toinen, joka tekee hyviä videoita ja tosi niin somalaisia. Ja niin se on jotain jutun juurta ja niin kaikkia hyvää. Mutta käykää seuraamassa heitä. Ja kiitos paljon kaikille seuraajille ja kaikille ne, jotka katsoivat tämän, kun jaksot katsoivat. Ja kiitos paljon ja anteeksi, kun olen näin. Mieli on näin syvissä vesissä. Mutta hyvää illanjatkoa tai hyvää huomenta tai hyvää päivää tai hyvää yötä tai milloinhan katsoskin tämä. Näillä jatketaan eteenpäin, jos jatketaan. Mutta olkaa kuulolla. Mä jään tänne juomaan kokista ja miettimään vähän syntiä syviä. Nimenomaan syntiä syviä. Niitäkin pitää vielä miettiä. Nyt. Moi.